Tuollakin Jokasjärvellä. Pelikittää maisema on mitä komme. Aamu oli kylmänlainen, 24 pakkasta. Se tuntui jo teltan sisälläkin kylmältä. Teltta näkyy jossakin tuolla. Nyt on aurinko paistaa niin komiasti. Morsian siellä tasan vuosi sitten kihlasin tänä päivänä sen, niin pilikkii tuolla vähän etäämpänä. En tiedä näkyykö kuvassa. Nauttii kovasti olemisesta ja kylmästä huolimatta. Siellä on Saivaara. Näkyy tuossa. Kauempana näkyy Meekovaara ja niin edespäin. Tuolla kaukana näkyy Metsähallituksen huoltokämppä. Ja tuolla pilkistää pikkusen puitten kautta tuo Jokasjärven autiotupa, jossa tänään käydään vielä hiihtämällä.